Psykoanalyytikko E.H. Erikssonin kehitysteoria kattaa koko ihmisen elämän. Siinä elämän jokainen ikävaihe pitää sisällään kriisin, joka läpikäytynä mahdollistaa normaalin kehityksen jatkumisen. Kriisien ratkaiseminen vahvistaa minä-identiteettiä. Kehittyäkseen ihminen tarvitsee myös kielteisiä tunteita. Painopiste on kuitenkin myönteisten tunteiden puolella. Ensimmäinen ikävuosi. Lapsi tutustuu omaan kehoonsa ja ympäristönsä vanhempien luodessa samalla turvallista kasvuympäristöä. Jos lapsi kokee olonsa turvattomaksi, lisääntyy hänen epäluottamuksensa itseään ja ympäristöään kohtaan. Toinen ikävuosi. Lapsi oppii liikkumaan ja haluaa kokeilla kykyään ja rajojaan. Ympäristön kielteiset asenteet ja jatkuvat rangaistukset tukahduttavat lapsen kokeilun halua ja saattavat aiheuttaa lapselle tunteen, että hän on huono, hävettävä olento. Itsenäistyminen alkaa pienistä onnistumisen kokemuksista, joihin lapsi tarvitsee sanallista kannustusta. Leikki-ikä. Lapsi on oppimishaluinen ja kokeilee mielellään kaikkea. Vanhempien on kannustettava lastaan oikeassa suhteessa rangaistuksiin nähden. Liika rankaisu johtaa vain itsetunnon heikkenemiseen ja aiheuttaa lapselle turhia syyllisyyden tunteita. Kouluikä. Lapsi itsenäistyy ja irtautuu pikkuhiljaa perheestään. Lapsi osaa omilla tiedoillaan ja taidoillaan ratkaista erilaisia tehtäviä. Kavereiden hyväksyntä on tärkeää. Jos hänen ahkeruuteensa ja aloitteisiinsa suhtaudutaan vähättelevästi, saattaa hän muuttua passiiviseksi ja turhautua omaan kyvyttömyyteensä. Toisaalta liiallinen kannustus saattaa aiheuttaa turhiakin suoriutumispaineita. Nuoruus. Nuoruudessa yksilö etsii itseään, omaa elämän filosofiaansa ja elämän muotoaan. Nuori pyrkii löytämään mielekkäältä tuntuvan yhteyden lapsuuteensa ja tulevaisuuteensa sekä minä-käsityksensä ja toisten arviointien välillä. Onnistunut elämänkriisin ratkaisu tuottaa minä-identiteetin elämyksen minän aitoudesta. Epäonnistuminen taas johtaa roolien hajaannukseen. Varhaisaikuisuus. Tämän vaiheen tärkein tehtävä on kyetä muodostamaan läheinen ja vastavuoroinen suhde toiseen ihmiseen. Elämän vaiheeseen kuuluu liittyminen toisiin ilman oman identiteetin menettämistä. Vastakohtana on erillisyys. Onnistunut kriisin ratkaisu tuottaa rakkauden. Aikuisuus. Luovuus ja tuottavuus tarkoittavat suuntautumista uusiin tehtäviin, harrastuksiin, vastuuseen toisista ja yhteiskunnan asioista huolehtimisesta. Aikuisuuteen kuuluu halu toimia ihmisen ja koko yhteiskunnan hyväksi. Keski-iässä pohditaan, mitä on elämässä tähän mennessä saanut aikaiseksi. Yksilöiden välillä on suuret erot fyysisellä, psyykkisellä ja sosiaalisella tasolla. Muun muassa työttömyys, sairaudet, yksinäisyys ja muut elämän haasteet vaikuttavat. Epäonnistuminen tämän kriisin ratkaisussa tuottaa itsensä käpertymistä ja lamaantumista. Vanhuus. Vanhuus on eletyn elämän arvioinnin aikaa. Mietitään onnistumisia ja toteutumattomia unelmia. Elämän vaiheeseen kuuluu sopeutuminen muuttuvaan kehoon. Kehityskriisin onnistunut läpikäynti johtaa minän eheyteen ja viisauteen. Epäonnistuminen kriisissä johtaa epätoivoon ja katkeruuteen, jolloin yksilö voi jopa katua elettyä elämäänsä.